Grilliplatteri on kesäjuhlien kuningas. Tämä platteri on täynnä ihania Aasian makuja, herkullisia lihoja, raikkaita salaatteja ja helppo kastike. Tee ensin melonikurkkusalaatti. Kuori ja pilko hunajamelonia ja tuore kurkku. Sekoita soijaseesami kastike ja lisää se salaatin joukkoon. Anna maustua ja viimeistele vielä seesamilla ja korianterilla. Sitten purjosalaatti. Pilko purjo, halkaise, huuhtele ja suikaloi se pituussuunnassa. Laita purjot likoamaan kylmään veteen. Kaada vesi pois, lisää mausteet ja sekoita. Bang Bang -kastike tehdään sekoittamalla jogurtin sekaan riisiviniätikkaa, sriratsaa ja hunajaa. Sitten grillaamaan. Eka kannattaa grillata tämä nopea ja murea grillikasser ja laittaa se folio vetäytymään siksi aikaa, kun grillaa korean BBQ filepihvit ja sulata juusto habanero grillimakkarat. Lohko limet, viipaloi valmiiksi makkarat, pihvit ja kasser. Kokoa platteri isolle tarjottimelle tai peltille. Salaatit vastakkaisiin kulmiin, keskelle Bang Bang ja valmis chilikastike, sitten lihat ja makkarat ja lämmitetyt baabanit. Tyhjiin kohti vielä limelohkoja ja viimeistelyn kevätsipulia. Nam nam!